Okei, mä luulen, että me voidaan nyt aloittaa tämä webinaari tässä näin. Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Aalto-yliopiston energia- ja konetekniikan kandiohjelman esittelytilaisuuteen. Ja käydään ihan tässä aluksi läpi, että keitä me ollaan. Eli allekirjoittanut on Henrik Holmberg ja mä toimin täällä energiatekniikan lehtorina. Ja olen tämän energia- ja konetekniikan kandiohjelman varajohtaja ja pidän suurimmaksi osaksi tämän esitelmän tänään. Sitten meillä on täällä paikalla Gary Markkiis, joka toimii konetekniikan professorina. Gary on tämän kandiohjelman johtaja ja tarvittaessa, jos teille tulee kysymyksiä, niin Garykin näihin kysymyksiin voi vastata. Sitten meillä on myös opiskelija-edustusta paikalla täällä. Eli Janika Metsola. Janika on meritekniikan maisteriohjelma ja Janikakin pääsee tämän esityksen aikana ääneen. Kertoo lähinnä näistä asioista opiskelijan näkökulmasta. No sitten tästä esitelmän sisällöstä. Eli käydään ihan lyhyesti läpi, että mikä tämän Aalto-yliopiston idea on tai miten se syntyi. Sitten mennään tähän energia- ja konetekniikan kandiohjelmaan, käydään vähän tarkemmin läpi, mitä siellä on. Sitten pikkusen noista maisteriopinnoista ja uranäkymistä. Eli maisteriopintoihin ei mennä ihan kauhean syvällisesti, mutta muutama sana niistäkin. Sitten Janika kertoo teille, millaista on olla opiskelija Aallossa. Ja sitten meidän suunnittelija Minna-Mari vielä lopuksi kertoo hakemisesta tänne meidän kandiohjelmaan. Eli tämmöisellä agendalla pyritään etenemään tässä näin. Ja tämä Aalto-yliopisto muodostettiin vuonna 2010, kun 3 yliopistoa pistettiin yhteen. Eli nämä oli teknillinen korkeakoulu, joka on jo perustettu vuonna 1849. Sitten oli taideteollinen korkeakoulu, sekin on 1800-luvun puolelta, sekä sitten Helsingin kauppakorkeakoulu. Ja näistä 3 yliopistosta muodostui Aalto-yliopisto, ja ensi vuonna vietetäänkin jo Aalto-yliopiston 15-vuotisjuhlia. Ja sanotaan nyt, että mä olin silloinkin täällä töissä, kun tämä Aalto-yliopisto muodostettiin, ja silloin kaikilla oli varmaan aika vahva tämmöinen identiteetti, että ollaan teknillisen korkeakoulun ja kauppakorkeakoulun edustajia, mutta nyt mä voin sanoa, että me kaikki kyllä miellämme itsemme Aalto-yliopiston edustajiksi. Ja näin se kuuluu tässä vaiheessa ollakin. Tämä Aalto-yliopisto on jaettu kaiken kaikkiaan 6 eri korkeakouluun tai kouluun. Ja nämä on insinööritieteiden korkeakoulu, kauppakorkeakoulu, kemian tekniikan korkeakoulu, perustieteiden korkeakoulu, sähkötekniikan korkeakoulu sekä sitten taiteiden ja suunnittelun korkeakoulu. Ja tämä koulu, mitä me edustamme tällä porukalla, niin tämä on insinööritieteiden korkeakoulu. Siitä käytetään myös lyhennettä ENG täällä ainakin meidän sisäisessä maailmassa. Ja tämä oli pakko tämä tekninen korkeakoulu jakaa pienempiin yksikköihin, koska TKK olisi ollut muuten niin kuin liian iso tässä kokonaisuudessa. Nyt koulut on niin kuin suurin piirtein yhtä suuria. On niistä tiettyjä eroja, mutta suurin piirtein yhtä suuria. Eli nyt tiedätte, mistä korkeakoulusta me tulemme. Ja ehkä sen verran vielä voisi sanoa, että näitä kouluja johtaa aina dekaani. Ja tämä meidän kouludekaanina toimii tällä hetkellä Kari Tammi. Ja voidaan mainita, että Gary, joka on tässä mukana, niin Gary toimi 10 vuotta, tai ennen Karia 10 vuotta tämän insinööritieteiden korkeakoulun dekaanina. No sitten tästä kampusalueesta Otaniemessä. Tämä on, kaikki nämä toiminnot on nykyään täällä Otaniemessä. Eli opiskelu tapahtuu Otaniemen kampusalueella niin Taikin, kauppakorkean kuin näiden teknillisten koulujenkin osalta. Ja tämä kampusalue on muuttunut aika paljon tässä viime vuosina, vuosikymmeninä. Mä tulin itse tänne ensimmäisen kerran vuonna 1993
ja muutos on ollut kyllä aika merkittävä siitä lähtien. Se, mitkä täällä nyt on erityisen hyviä asioita, niin tänne tulee metro, eli tänne pääsee raiteilla sekä Helsingistä että Espoosta. Ja sitten uusin raidelinja on tuo raitiovaunu, eli jos tulee Leppävaaran suunnalta ja sitten sieltä Kehä Ykkösen puolelta, niin raitiovaunullakin pääsee tänne Aalto-yliopistoon. Eli tänne on erittäin hyvät liikenneyhteydet. Ja sitten toinen, mitä täällä on muutettu viime aikoina, niin on pyritty tiivistämään vähän tätä kampusaluetta, että nämä opetustoiminnot olisi tässä tiiviimmällä alueella. Ihan kaikkia ei saada tälle tiiviille alueelle, mutta ollaan siirretty lisää niin kuin toimintoja tänne näin. Ja jos multa kysytään, niin nämä muutokset ovat olleet pelkästään hyviä. Ja varsinkin esimerkiksi tämä väre, joka näkyy tuossa takana, niin siellä on se meidän metroasema, ja siellä on myös muutakin toimintaa kuin pelkästään opiskelutiloja. Et sieltä löytyy ravintoloita, kahviloita, ja se on ainakin omasta mielestäni kiva asia, että täällä yliopistoalueella on vähän muitakin toimintoja. Janika, onko sinulla jotain lisättävää tähän, mitä äsken mainitsin? Joo, no erittäin hyvin tiivistetty ja sen lisäksi tietenkin Otaniemessähän on tosi paljon opiskelija-asuntoja käytännössä siinä niin kuin no en tiedä voiko sanoa kampusalueella, mutta käytännössä vähintään ihan vieressä, eli ne on tosiaan pääosin Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan omistamia opiskelija-asuntoja ja jonkin verran myös tuon Helsingin opiskelija-asuntosäätiö HOASin asuntoja, mutta suosittelen kyllä ehdottomasti Otaniemessä asumista, että sieltä kannattaa hakea opiskelijakämppää kyllä heti kun vaan opiskelupaikan saa, että siitä on tosi lyhyt matka sitten kaikkeen opetukseen ja hyvät kulkuyhteydet tosiaan muuallekin ja luonto lähellä ja palvelut lähellä, että tosi miellyttävä alue asuu ihan noin niin kuin muutenkin, ja ne opiskelija-asunnot Otaniemessä on pääasiassa tosi hyvä kuntoisia, että ihan tässä viime aikoina rempattuja, niin voin kyllä ehdottomasti suositella myös Otaniemessä asumista. Sen verran voisi ehkä vielä todeta, että kannattaa kuitenkin välillä käydä Otaniemenkin ulkopuolella. Joo, kyllä. Ja ihan pelkästään viihdy täällä näin, varsinkin kun tuo metro ja raitiovaunu nyt hyvin liikkuu tässä näin. Ja tästä Otaniemessä vielä sen verran, että tämä on näitä punatiilisia taloja ja on mun mielestäni, taitaa olla Suomen laajin tämmöinen kampusalue, mitä löytyy. No sitten tästä itse Kandi-ohjelmasta. Eli tässä on meidän kaikki Kandi-hakukohteet, ja tämä energiakonetekniikka on nyt tuossa ympyröity. Ja niin kuin jo mainitsin, niin tämä on täällä insinööritieteiden korkeakoulussa. Eli muita insinööritieteiden korkeakoulun kandiohjelmia, esimerkiksi kestävät yhdyskunnat, rakennustekniikka, kiinteistötalous ja geoinformatiikka. Ja miksi tämmöinen eko? Tämä on aika tämmöinen ehkä jossain määrin, voisiko sanoa, perinteistä insinööritiedettä, konetekniikkaa ja sitten energiatekniikkaa. Mutta ehkä tämä ekon idea voisi kiteyttää tämän tuulimyllyn kautta tässä näin, koska se yhdistää kivalla tavalla kumpaakin näitä sekä energiaa että konetekniikkaa. Et jos me ajatellaan ihan tämmöistä tuulimyllyä niin kuin fyysisenä rakennuksena, niin se on valtavan kokoinen rakennus, ja sitten jonkun pitää osata mitoittaa se ja tehdä lujuuslaskelmat ja katsoa, että se siivet ei lähde irti sieltä. Ne kehänopeudet tuolla siipien päässä on ihan valtavan isoja. Sitten toisaalta, jos me ajatellaan niin kuin energiatekniikan näkökulmasta, niin nämä tuulimyllyt on osa meidän sähkömarkkinajärjestelmää tai sähkön tuotantojärjestelmää ja kuuluu sähkömarkkinoihin. Ja jos on vähänkin nyt seurannut tiedotusvälineitä, niin sähkön hinta heiluu aika rajusti sen mukaan, tuuleeko paljon vai eikö tuule. Ja tässä on ihan alkuvuodestakin ollut keskustelua siitä, että onko se hyvä, että tämä heilunta on näin isoa. Jotkut on sitä mieltä, että ei ole. Ja jos sitten
ehkä kolmantena seikkana niin voidaan ajatella, että esimerkiksi tämmöiset myllyt, niin ne vielä jäätyykin täällä talviolosuhteissa. Eli pitäisi jotain saada tehtyä sillekin asialle. Eli ja kaikkia näitä asioita, sanotaanko, että ehkä niitä enemmän opiskellaan tuolla maisterivaiheessa, mutta tämä energia- ja konetekniikan niin kuin kandiohjelma antaa hyvät valmiudet näiden asioiden opiskeluun, mitkä liittyvät tuohon tuulimyllyyn. Ja on täällä paljon totta kai muutakin. Sitten täällä on tämmöistä niin kuin robotiikkaa ja totta kai sit perinteisempää virtausmekaniikkaa ja muuta. No sitten tästä tutkinnon rakenteesta. Eli tämä on nyt se koko tutkinnon rakenne. Eli täsmennetään sitä, että kun te tuutte opiskelemaan tänne Aalto-yliopistoon, niin te saatte oikeuden maisterin tai siis maisteriksi saakka. Mutta tämä tutkinto on jaettu kahteen osaan. Eli ensin suoritetaan tekniikan kandidaatin tutkinto, joka on 3 vuotta, ja sitten suoritetaan maisteritutkinto, joka on 2 vuotta. Ja jos te olette tässä energia- ja konetekniikan kandiohjelmassa, niin te saatte opinto-oikeuden Advanced Energy Solution maisteriohjelmaan ja Mechanical Engineeringin maisteriohjelmaan. Eli se on niin kuin tavallaan osa sitä diiliä, kun teidät valitaan tänne opiskelijaksi. Sitten näistä kielistä, tekniikan kandidaatin tutkinto pääsääntöisesti suomen kielellä, diplomi-insinööris opinnot ovat pääsääntöisesti englannin kielellä, mutta ei siellä nyt ole suomeakaan kielletty käyttää. Näistä opinnoista ehkä sen verran vielä, että kun ihmiset tulee opiskelemaan tänne, niin moni kokee sen, että se eka vuosi on semmoista pelkkää matematiikkaa ja fysiikkaa ja kemiaa ja tietotekniikkaa ja ei ole mitään semmoista, mikä liittyisi tähän energiaan tai konetekniikkaan. Tämä ei ole mikään väärä mielikuva. Näin tilanne niin kuin osittain onkin. Mutta se koskee meidän ihan kaikkia tekniikan kouluja. Että kaikissa näissä tai kandidaattiohjelmia, että kaikissa näissä kandidaattiohjelmissa niin se eka vuosi on tämmöistä matematiikan ja yleisten tämmöisten luonnontieteellis-matemaattisten aineiden opiskelua. Ja se, totta kai siellä on vähän tietotekniikkaa, on jotain taloustiedettäkin. Mutta sen jälkeen, kun mennään tokaan vuoteen ja 3. vuoteen, niin sitten aletaan niin kuin erikoistumaan siihen kandidaattiohjelman alaan, jota se edustaa. Ja mä voisin tästä niin kuin näyttää hieman näistä opinnoista. Eli just nämä yhteiset perusopinnot, niin täällä on paljon sitä matematiikkaa, tietotekniikkaa ja tämän tyyppisiä asioita. Toisaalta mun mielestäni matematiikka on ihan hauskaa, ettei siihen pitäisi suhtautua ollenkaan negatiivisesti. Ja sen verran mä sanon, että niitä matematiikankin opintoja, niin kyllä niitä tarvitaan sitten myöhemmissä opinnoissa. No sitten tässä on tämmöisiä yhteisiä pääaineopintoja, ja tämä on jo pikkusen, että aletaan erikoistua siihen, mitä energia- ja konetekniikka on. Ja sitten ehkä tämmöinen, taas sitten kun mennään 3. vuoteen, niin sitten niin kuin tavallaan pitäisi valita joko energiapolku tai konepolku. Ja tilanne on se, että jos haluaa sinne Advanced Energy Solutioniin, niin sitten pitäisi valita tämä energiapolku. Ja sitten jos haluaa mennä sinne Mechanical Engineeringin puolelle, niin pitäisi valita konepolku. Ja minkä takia? Koska nämä on niin tämmöisiä, täällä on tämmöisiä alan fundamentaalikursseja. Et sanotaan, että tiettyjä vaikka LVI-tekniikan asioita on aika vaikea opiskella, jos ei ole ensin lukenut termodynamiikkaa ja lämmönsiirto-oppia. Ja sama koskee varmasti konesuunnittelua, että jos ei nyt dynamiikasta tai mekaniikasta yleisesti ottaen tiedä riittävästi tai lujuusopista, niin voi olla vaikea opiskella niitä maisterivaiheenkin kursseja. Mutta jos ja kun tulette tänne opiskelemaan tulevaisuudessa, niin näistä kyllä tiedotetaan teille sitten erittäin hyvin, kun olette tulleet tänne Aalto-yliopistoon sisään. Tämän lisäksi meillä on tuolla vapaasti valittavia opintoja, 25-30 opintopistettä. Ne saa periaatteessa olla mitä tahansa.
Ne voi olla vaikka kieliopintoja. Ja sitten tässä valitaan myös sivuaine. Ja tämä sivuaine on tietenkin, tämä voi olla jonkun muun koulun tarjoama sivuaine tai muun kandiohjelman, sanotaan nyt näin, mieluummin näin päin, tarjoama sivuaine. Perinteisesti aika suosittuja sivuaineita ovat olleet tuotantotalous, energiatieteet esimerkiksi Twissan puolelta. Niin kuin tässä lukee, niin nimenomaan tämä on aika uusi kandiohjelma, tämä energia- ja konetekniikan kandi. Ja nimenomaan yhtenä ideana on se, että annetaan paremmat perustiedot noihin maisteriohjelmiin. No sitten maisteriohjelmista. Käydään ensin läpi tämä energiatekniikan maisteriohjelma. Eli tämä energiatekniikan maisteriohjelma, niin tätä periaatteessa, tätä nimi on Advanced Energy Solution, ja tätä hallinnoi 3 eri koulua. Eli kemian tekniikka, tämä insinööritieteet ja sähkötekniikka. Ja tämä on jaettu 4 eri pääaineeseen. Eli täällä on Energy and Building and Built Environment. Tämä on niin vanha LVI-tekniikka. Ja tätä hallinnoi ENG, eli tämä insinööritieteiden koulu. Sitten on Energy Conversion Processes, eli tämä liittyy siihen, että kun energiaa muutetaan muodosta toiseen, niin tämä on myös ENGin hallinnoima pääaine. Sitten meillä on tämmöiset kuin Industrial Energy Processes, tämä on kemiatekniikan koulun hallinnoima, ja sitten on energiamarkkinat ja energiaverkko tavallaan, sähköverkko, niin tämä on sitten tuon sähkötekniikan koulun hallinnoima. Ja syy, miksi me mentiin tämmöiseen laajempaan maisteriohjelmaan, että siinä on osaamista eri kouluista, niin todettiin jossain vaiheessa, että ei se olisi, kaikki osaaminen ei ole täällä insinööritieteiden koulussa, niin kuin aikaisemmin oltiin luultu. Et esimerkiksi nuo sähköverkot, niin ne liittyy ihan oleellisesti tähän energiajärjestelmään. Sitten esimerkiksi teollisuus, niin sillä on hyvin keskeinen rooli energiajärjestelmässä sekä energian käyttäjänä, mutta myös energian tuottajana. Eli sen takia mentiin näihin tämän tyyppisiin pääaineisiin. Mutta näistäkin enemmän sitten, kun tulette tänne opiskelemaan. Ja sitten tämä 5. pääaine, niin tämä on Mechanical Engineeringin pääaine. Ja tämä ainakin tällä hetkellä jakaantuu tämmöisiin opintopolkuihin. Ja ainakin mun mielestä tuolla on aika paljon mielenkiintoisia opintopolkuja. Tuolla on myös toi meritekniikka, mitä Janika opiskelee. Onko sinulla Janika, tai haluatko kertoa, miten sä päädyit meritekniikkaa opiskelemaan? Joo, voin kyllä mielellään kertoa. Eli se oli ehkä mulle oikeastaan jo siinä kohtaa, kun mä tänne tulin opiskelemaan niin kuin kandivaiheeseen, niin se oli mulle oikeastaan siinä kohtaa sit selvää, että mä haluan maisterissa opiskella sit nimenomaan meritekniikkaa, että laivat on aina kiinnostanut mua ja se on tosi monipuolinen ala ja siellä tarvitaan tosi paljon erityyppisiä osaajia. Ja se sitten vielä siinä kandivaiheen opintojen aikana, kun enemmän pääsi tutustumaan alaan, niin tuli siinä sitten vielä niin kuin entistä selvemmäksi, että joo, että tämä meritekniikka on just se oma juttu, vaikka mä oon tosin yhdistänyt niihin opintoihin kyllä aika paljon kanssa niin kuin arktista tekniikkaa, mikä tuossa on mainittu ensimmäisenä tuossa listalla. Että se on tässä konetekniikan maisterissa hyvä, että sä pystyt aika niin kuin laaja-alaisesti yhdistelemään vähän näitä asioita ja luomaan semmoisen hyvin omanlaisen opintopolun siihen, mitä just niin kuin sä haluat tehdä tulevaisuudessa. Ja tosiaan niin kuin nähdään, niin tässä on aika laaja kirjo erilaisia vaihtoehtoja. Muun muassa esimerkiksi noi engineering materialsit, niin sekin on aika tämmöinen, voisi olla mielenkiintoinen suuntautumisvaihtoehto. Tosiaan, jos ihmettelet, että miksi on 5 pääainetta, niin energialla on 4 ja sitten tämä viimeinen sininen palikka niin edustaa tätä konetekniikkaa. Nämä kyllä saattavat muuttua tulevaisuudessa, mutta jälleen kerran, niin sitten kun olette sisällä täällä talossa, niin sitten kyllä selviää. No sitten tässä on tämmöinen ihan esimerkki, millaisia millaisia kursseja voisi olla tässä, jos valitsisi tämän energiapolun. Ja tässä ei ole nyt suinkaan kaikki kurssit, että tässä on niin kuin lähinnä tämmöisiä yhteisen osion valinnaisia, mitä täältä voisi valita. Ja sitten ehkä ennen kaikkea sen energiapolun niin kuin pakollisia kursseja ja valinnaisia kursseja.
täällä me nähdään, että täällä on jonkun verran matematiikkaa ja tämmöistä perustermodynamiikkaa. Ja sitten tuolla valinnaisten pakollisessa osiossa on näitä energiatekniikan tärkeitä fundamentaalikursseja, kuten termiset voimalaitokset ja uusiutuva energia, lämmönsiirto, termodynamiikka ja niin päin pois. Ja sitten tässä on tämmöisiä valinnaisia kursseja. Mä oon nyt itse merkannut tähän punaisella, mitä mä ottaisin näistä valinnaisista. Esimerkiksi tuo johdatus ydinenergiatekniikkaan, niin ainakin mitä mä oon opiskelijoilta kuullut, niin ovat pitäneet kovasti tästä kurssista. Ja sitten tuolla on noita sivuaineita 25 opintopisteen edestä. Tässä on energiatieteet, kemiaa, johtamista, ohjelmointiakin voi ottaa tähän. Eli mikä vaan ikään kuin kiinnostaa ja mikä voisi tukea niitä omia maisterivaiheen opintoja. Se on ehkä se kriteeri, jolla tuo sivuaine kannattaa valita. No sitten tässä koneen suunnittelun polku. Eli tietenkin tämä alku voisi olla hyvin samanlainenkin kuin tässä energiatekniikan polussa. Mutta sitten me nähdään niin kuin siellä konetekniikan paketissa, että täällä nämä valinnaisten pakolliset kurssit poikkeavat energiatekniikan pakollisista kursseista. Eli täällä on esimerkiksi kiinteän aineen mekaniikkaa, dynamiikkaa, koneenrakennustekniikkaa. Nämä on näitä konetekniikan fundamentaalikursseja. Ja sitten tuossa on noita valinnaisia. Ja näitä valinnaisia varmaan kannattaa valita vähän sen mukaan, mihin suuntautumisvaihtoehtoon siellä konetekniikan pääaineissa haluaa mennä. Sitten semmoinen asia vielä, että kun tulee opiskelemaan tätä energia- ja konetekniikan kandia, niin ei suinkaan tarvitse tietää etukäteen, mitä haluaa mennä opiskelemaan. Eli kyllä tänne voi tulla, niin kuin, sanotaanko, ekaksi vuodeksi katsomaan, että mikä mahdollisesti kiinnostaisi. Mutta sitten siinä toka vuoden aikana niin pitäisi vähän alkaa hahmottamaan, että kumpi kiinnostaa enemmän. Mutta se ei ole niin mitään semmoista, että totta kai se on hienoa, jos tietää, että haluan ehdottomasti mennä energiatekniikkaa opiskelemaan. Tervetuloa, tai vastaavasti, jos haluan mennä konetekniikkaa opiskelemaan. Mutta sitä voi kyllä vaihtaa vielä lennoston, niin kuin sanotaan. Et enemmän niin on tärkeää, että sitten suorittaa nämä pakolliset esitietokurssit sinne maisterivaiheeseen. No tässä on sitten työllistyminen. Tässä on itse asiassa Tekin tekemä kysely ja tästä puuttuu nyt kauppakorkea, mutta muut Aallon koulut on mukana tässä näin. Ja tämä, niin kuin nähdään, niitä engistä työllistyneiden työllisyysaste on varsin korkea, eli näyttäisi nyt tässä olevan melkein korkeinta luokkaa. Totta kai jotain pientä kausivaihtelua voi olla, mutta mitä Gary tuossa meidän yhdessä palaverissa sanoi, niin kyllä tämä vuodesta toiseen on hyvin samanlainen. Eli ainakin tämän kuvan perusteella, ja varmasti pitää paikkaansakin, niin tämä insinööritieteiden korkeakoulun kandi plus maisteriohjelmista niin on työllistytty ihan hyvin. Ja näin mä olen itsekin tulkinnut, kun on niin opiskelijoita, loppuvaihe-opiskelijoita tavannut, niin kyllä monet ovat työllistyneet hyvin. Ja tällä hetkellä ehkä nyt, kun itse edustaa energiatekniikkaa, niin tuo energiatekniikka on valtavan paljon pinnalla, eli siitä puhutaan paljon, mutta totta kai mun mielestäni tuolla konetekniikankin puolella niin kyllä osaajia kaivataan. Eli kyllä heillekin niin kuin kysyntää riittää. No sitten jos yleisössä on ihmisiä, jotka asuu pääkaupunkiseudulla, niin meillä on pari tämmöistä tilaisuutta, jossa voi tutustua ensinnäkin energia- ja konetekniikan opiskelijoihin ja pikkusen niin nähdä, että mitä asioita täällä puuhastellaan. Eli meillä on tämmöinen Mekatroniikka-sirkus. Tämä on torstaina 11.4.2024, eli nyt keväällä, ja osoitteessa Puumiehenkuja 5. Ja sitten toinen tämmöinen tapahtuma on tämmöinen Product Development Gala, joka on ihan samassa paikassa, ja tämä on toukokuun 17. päivä. Eli jos teillä suinkin on aikaa ja halua tulla tutustumaan Otaniemeen, niin voisitte yrittää jompaan kumpaan näihin gaaloista tulla.
Ja itse kävin kummassakin viime keväänä ja kyllä siellä oli mielenkiintoista. Siellä on vähän, ainakin toisessa niin opiskelijat esittää tämmöisiä itse suunnittelemiaan laitteita ja olen myös rakentanut näitä laitteita. Ja siellä oli muun muassa tämmöinen kuin hylkeen peläytin, miksi tämä voisi kutsua. Että hylkeet ei tulisi syömään verkosta kaloja. Mielenkiintoinen idea siinäkin. En tiedä, toimiiko kuinka hyvin käytännössä, mutta ehkä toimii tulevaisuudessa. Joo, eli tervetuloa näihin, jos vaan aikaa löytyy. Ja Janika, mä päästän sut irti nyt tässä näin. Joo, kiitos. Eli seuraavaksi tosiaan hieman mun omia kokemuksia opiskelijana. Mä oon nyt tosiaan itse jo hetken aikaa opiskellut, että tässä viimeistelen opintoja ja pitäisi kesällä sitten valmistua diplomi-insinööriksi. Eli jonkin verran kokemusta ehtinyt nyt kertyä tässä. Ja mä oon tosiaan valmistunut siitä vanhasta kone- ja rakennustekniikan kandista, mutta käytännössä siis päädyin sitten siinä valitsemaan konetekniikan ja sitten maisterissa erityisesti erikoistumaan tähän meritekniikkaan. Ja se, mitä mä ehkä eniten haluaisin sanoa, että nämä opinnothan on siis todella monipuoliset ja tarvitaan, niin kuin sanottukin tässä, niin tarvitaan tosi paljon erilaisia osaajia. Ja tässä on nyt, kun itse tosiaan opintojen loppupuolella jo, niin aika moni oma kaveri on jo ehtinyt valmistua, niin tässä on niin kuin muutama tämmöinen titteli lueteltuna, mihin he on heti sitten valmistumisen jälkeen päätynyt töihin. Eli tosiaan osaajia tarvitaan niin kuin niitä tietyn teknisen alan asiantuntijoita, mutta sitten taas tarvitaan myös projekti-insinöörejä, niin kuin ihmisiä, joilla on vähän laajempi kokonaiskuva. Eli täällä on tosi helppo luoda kyllä semmoinen itselle sopiva polku. Ja sitä ei tarvitse vielä tietää, että se kyllä selkeytyy sit siinä niin kuin opintojen aikana. Mutta voin kyllä suositella, että jos niin kuin kiinnostaa tekniset asiat ja ratkaisut, niin tämä on varmasti erittäin hyvä valinta opiskelupaikaksi. Se Aallossa sitten myös, että opetushan on erittäin opiskelijalähtöistä ja opiskelijoiden mielipidettä kuunnellaan ihan kaikessa, että Engin johtoryhmästä lähtien, niin siellä on opiskelijaedustaja jokaisessa mahdollisessa komiteassa ja työryhmässä ja kaikissa aina paikalla kertomassa opiskelijoiden näkökulmaa, että täällä ei varmaan yhtäkään päätöstä tehdä ilman, että opiskelijoiden mielipidettä on kuunneltu. Ja täällä on pääasiassa siis on erittäin laadukas opetuksen taso, ja täällä on oikeasti ihan todella niin kuin miellyttävä opiskella just sen takia, että opetushenkilökunta on niin kuin oikeasti kiinnostuneita opettamisesta ja tekee semmoisen turvallisen ja mukavan oppimisilmapiirin, tai ainakin niin kuin oman kokemuksen perusteella. No kandivaiheen alussahan on paljon sitten näitä tämmöisiä enemmän massaluentoja ja itsenäisiä harjoitustehtäviä tehtävänä, mutta se ei toki tarkoita sitä, että pitäisi opiskella yksin, vaan siinä kyllä sitten tutustuu muihin samalla opiskelijoihin ja niitä kannattaa kyllä yhdessä pohtia niitä tehtäviä. Et siitä, mitä pidemmälle opinnot etenee, niin sitä enemmän se muuttuu enemmän semmoiseksi niin kuin projektityöskentelyperiaatteeksi, että ne alun peruskurssit nyt on vähän sen luonteisia, että ne on ihan hyvä käydä tai että niihin sopii ihan hyvin semmoinen luentomuotoinen opetus, mutta sitten taas kun mennään vähän pidemmälle ja erikoistutaan niihin just omiin juttuihin, niin se projektityöskentely tulee siinä aika isoon rooliin, ja mä oon toisaalta niin kuin tykännyt siitä opetustavasta tosi paljon, että ei mulla esimerkiksi maisterivaiheessa ihan hirveän monta tenttiä tässä ollut, että pääasiassa niin kuin kurssisuoritukset tulee projektien perusteella. Aika. Voinko mä täältä vielä opettajapuolelta vahvistaa, että juuri näin opinnot etenevät? Kyllä. Eli alussa enemmän semmoista luentosalistumista, harjoituksia ja tenttejä, ja sitten kun mennään maisterivaiheeseen, niin sitten se muuttuu. Joo, Eli kyllä. Joo, ja omasta mielestä se on just ollut toiminut tosi hyvin, että se niin kuin kandivaiheen alussa se oli ihan hyvä tapa opiskella ne luennot ja harjoitustehtävät, mutta kiva, että nyt maisterissa on päässyt tekemään hyvin käytännönläheisestikin, että tässä on esimerkiksi kuva, kun tehtiin mallikokeita semmoiselle tankkilaivalle tuolla Aalto-Aistänkissa. Sen lisäksi mä oon ollut esimerkiksi oli viime talven 10 päivää jäänmurtajalla katsomassa, että miten siellä oikeasti toimii ne prosessit, eli pääsee tosi niin kuin käytännönläheisestikin tekemään niitä oma-alan juttuja kyllä.
sen lisäksi, mikä on ollut tosi kiva, että tämä alallahan on hyvät työnäkymät, ihan sama opiskeletteko energiatekniikkaa, konetekniikkaa ja mihin niin kuin niiden alojen sisällä erikoistutte, niin töitä kyllä riittää. Eli käytännössä niin sit kaikki niin kuin ketä tiedän alalta, niin on ollut kesätöissä aina. Ja moni tekee myös lukuvuoden aikana osa-aikaisesti oman alan töitä. Ja se oman alan töiden tekeminen tai muidenkin töiden tekeminen siinä lukuvuoden aikana onnistuu myös sen takia, että tässä alallahan on vaan tosi vähän läsnäolopakkoa, eli opiskella voi just silloin, kun itse haluaa, mutta totta kai sit pitää myös osata kantaa se vastuu omien opintojen etenemisestä, että kyllä mäkin muistan, että varsinkin siinä opintojen alkuvaiheessa tuli välillä vähän yötä myöten tehtyä palautuksia, kun ei ollut tehnyt niitä ajoissa, mutta kyllä se että siinä mielessä vähän erityyppistä opiskelua kuin mitä lukiossa oli. Eli suurempi vastuu siitä omasta oppimisesta kuin mitä lukiossa oli, mutta siihen kyllä tottuu sit siinä syksyn aikana. Et ei se varmasti kenellekään tule liian suureksi ongelmaksi. Voidaan mennä siis seuraavaan slaidiin, missä näkyy sitten muistaakseni siinä tuli sitten se mallilukujärjestys tai esimerkkilukujärjestys seuraavalla slaidilla, jos päästään eteenpäin. Saako Henrik siirrettyä tätä? Voiko Henrik Odotas lähteä hetken, seuraavaan? joo, se jostain syystä jymähti, mutta odota pieni hetki, no problem. No problem. Ja otetaan tuosta ja tuolta opiskelijana. Ja seuraavalle slaidille, jos menee, niin Joo, näköjään tämä. Otetaan pieni hetki vielä. Eli vaihdan sen täältä, joo. niin ehkä menee paremmin sitten. Nytten pääsemme tässä mallilukujärjestyksen kimppuun. Toivottavasti näkyy kaikille mallilukujärjestys nyt. Joo, näkyy. Eli tässä on tosiaan siis, tai no ei ehkä mallilukujärjestys, mutta tämmöinen mun esimerkkilukujärjestys, että miltä vaikka mun opinnot on näyttänyt tässä. Tämä on tosiaan kurssien nimistä, mitä tässä nyt näkyy, voi päätellä, niin tämä on maisterivaiheen kursseja, mutta eli käytännössä siis lähinnä esittää, että tässähän on siis paljon itsenäistä opiskelua, että täällä esimerkiksi maanantaina alkaa luennolla, sen jälkeen tietty pitää pitää kiltahuoneella kahvitauko, sitten vähän labraharkkoja ja sen jälkeen pitää vielä valmistautua sitten seuraavan päivän labraharkkoihin. Sen lisäksi myös opiskelijayhdistyksen futsal-joukkueen peli, eli siis paljon tämmöistä myös niin kuin opintojen oheistoimintaa. Ja en tiedä, ei tässä varmaan ihan joka kohtaa kannata erikseen käydä läpi, mutta siis pääpointtina se, että semmoista niin kuin, ei ole semmoisia koulupäiviä, että oltaisiin 8–4 olisi niin kuin lähiopetusta, tai harvoin ainakaan mulla on. Että siis on paljon semmoista, niin kuin, että saattaa olla päivässä 1 luento tai ei välttämättä yhtään mitään. Että siis hyvin paljon on myös semmoista niin kuin itsenäistä opiskelua. Ja sitten on paljon, niin kuin, että sen saa aikatauluttaa miten itse haluaa ja on paljon vapaa-aikaa tehdä myös sitten niin kuin muita asioita siinä niin kuin opiskelun ohella kyllä. Ja Annika, mä voisin vielä semmoisen asian sanoa, että Joo. on niin kuin tärkeää, että opiskelette, mutta on myös erittäin tärkeää, että teillä on jotain muitakin harrastuksia ja jotain muutakin elämää kuin ihan Kyllä. pelkästään opiskelua, koska muuten niin sanotusti mielenterveys ei ole tasapainossa. Joo, kyllä ehdottomasti. Että se on hyvä, että pystyy aikatauluttaa myös vähän vapaa-aikaa omaa elämäänsä, että siitä ei joutuu mitään siinä vaiheessa, jos koittaa opiskella silleen aamu 8 ilta 10, että ei siinä oma oppiminenkin kärsii siinä kohtaa jo. Niin. Mutta täällä jos etenee siinä suositellussa tahdissa, niin, eli opiskelee kandin 3 vuodessa ja maisterin 2, niin siinä kyllä ehtii ihan hyvin tehdä muutakin asioita elämässään kuin opiskella, että ei ole liian tiukka tahti. Me vaihdoin tähän opiskelijaelämään tässä näin. Mennään vaan siihen. Niin. Eli sitten tosiaan
Tämä on tosiaan paljon muutakin kuin pelkkää sitä tiukkaa oman alan opiskelua. Eli Aallossa on tosi aktiivinen ja mukava opiskelijayhteisö, ja täällä on paljon kaikkea opiskelijoiden järjestämää toimintaa. Energia- ja konetekniikan opiskelijat kuuluu koneinsinöörikiltaan, joka on tietysti Otaniemen paras kilta, ja meillä on tämmöiset hienot vaaleanpunaiset haalarit, mitkä näkyy tässä joissain kuvissa. Ja Kikin alla on sen lisäksi pienempiä kerhoja sitten tarkemmin eri alojen opiskelijoita. On esimerkiksi tämä laivanrakentajan kerho, sitten on LVI-kerho, lämpövoimakerho, JNE. Erilaisia tapahtumia on viikoittain, jos ei jopa päivittäin. Ihan kaikki ei kannata osallistua, että ehtii sit myös opiskella, mutta että löytyy varmasti kaikille jotain mielekästä tekemistä, koska on tosi paljon erilaisia tapahtumia, että on tämmöisiä hyvin perinteisiä opiskelijabileitä toki, mutta sen lisäksi me ollaan esimerkiksi käyty, tai koneinsinöörikilta on käynyt esimerkiksi Lofoteella vaeltamassa, haalarimerkkejä, ompeluiltoja. Meillä on tosiaan se futsal-joukkue ja muita liikuntavuoroja. Ollaan käyty ulkomailla, esimerkiksi tässä alimmassa kuvassa, mikä tässä näkyy, niin ollaan Norjan Trondheimissa paikallisten koneteekkarien luona. Ja kaiken näköistä hauskaa ohjelmaa on kyllä, eli kaikille varmasti löytyy jotain mielekästä tekemistä. Sen lisäksi toki päästään vierailemaan alan yrityksissä. Esimerkiksi siitä on tämä ensimmäinen kuva tässä, kun oltiin tuolla Turun telakalla katsomassa maailman suurinta risteilyalusta. Ja näiden lisäksi Aallossa on toki myös paljon kaikkia erilaisia harrastuskerhoja ja muita poikkitieteellisiä yhdistyksiä, joissa on sitten helppo tutustua muihinkin kuin oman alan opiskelijoihin. Joo, siis mäkin voin vielä muutama asia sanoa, että ilman muuta, jos on niin aikaa, niin kannattaa varsinkin näihin ammattiainekerhoihin liittyä. Et mä itse olin tässä lämpövoimakerhossa energiatekniikan opiskelijana ja me tehtiin mielenkiintoisia vierailuja tosiaan erilaisille energiatekniikan laitoksille ja sitten tämmöinen ulkomaan-ekskursio on aina semmoinen pääekskursio ja me käytiin silloin Euroopassa, mutta pisimmillään niin nämä ekskursiot on ylettynyt, olisiko jopa ainakin Australiaan saakka Joo. ja Etelä-Amerikkaa. Eli ne on semmoisia muistoja, että niitä muistellaan vielä 25 vuoden päästäkin sitten. Joo, ehdottomasti. Niihin kannattaa, jos vaan suinkin aikaa löytyy ja jaksamista, niin ilman muuta niissä kannattaa käydä. Mä menen seuraavaan, Janika. Vai oliko sulla vielä jotain tästä? Ei ole, me vaan. Joo, no niin. Ja sitten tosiaan opiskelijaeduista vielä, eli tulikin tuossa lukujärjestyksessä olikin muutama otteeseen mainittu lounas 295, eli halpaa hintaa saa Kelan tukemaa lounasta, ja sitähän tosiaan Otaniemessä saa maanantaista sunnuntaihin, eli jos asutte Otaniemessä, niin voitte käydä vaikka joka päivä opiskelijahintaisella halvalla lounaalla, ja Otaniemessä on tosi paljon erilaisia opiskelijaravintoloita, eli valinnanvaraa kyllä riittää. HSL-lipusta saa alennuksen, muistaakseni olisiko se AB-lippu 40 tällä hetkellä kuukaudessa, eli ihan kohtuullinen hinta. Sen lisäksi totta kai paljon muitakin alennuksia. Otaniemessä on myös toi Unisport, eli opiskelijoille ja yliopistohenkilökunnalle tarkoitettu sali. Se on, en nyt ihan tarkkaan muista mikä hinta se on, mutta siis sanotaanko huomattavasti halvempi kuin nuo kaupalliset salit, mutta kuitenkin tosi hyvä. Asuminen on halvempaa tietenkin, ja Otaniemessä oli tosiaan erittäin hyvät opiskelijakämpät, niin suosittelen varsinkin Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan kautta sitten hakemaan asuntoa heti, kun se opiskelupaikan saa. Ja terveydenhuolto onnistuu tuon YTHS:n kautta, ja niillä on Otaniemessä oma toimipiste, eli ei senkään takia tarvitse sitten lähteä Otaniemen ulkopuolelle. Ja mä en tiedä, mulla ei nyt ehkä ole muuta sanottavaa näistä opiskelijaeduista, mutta tosiaan aika monesta eri paikkaa saattaa saada opiskelija-alennuksia välillä tosi yllättävistäkin paikoista, niin kannattaa aina rohkeasti kysellä, että jos löytyisi jotain opiskelijaetuuksia. Oliko sulla, Janika, vielä jotain vai? Ei, mennään vaan seuraavaan. Sitten oli hakeminen ja Minna, oletko sä valmiina kertomaan hakemisesta? Yes, eli moikka munkin puolesta, olen Minna Marin ja toimin kandiohjelman suunnittelijana, eli tavallaan tällaisena päävastuullisena hallinnon puolesta näistä kaikista meidän 4 hakukohteesta.
Lisätietoja hakemisesta löytyy tuolta Aallon nettisivuilta meidän hakijapalveluiden osiosta, ja haku tähän energia- ja konetekniikkaan on tässä niin sanotussa toisessa yhteishaussa, eli suomen- ja ruotsinkielisiin kandiohjelmiin hakiessa, ja tuolta maaliskuun puolesta välistä maaliskuun loppupuolelle. Hakuohjeet ja valintaperusteet on julkaistu opintopolussa, eli karkeasti se tilannehan menee niin, että meidän sisäänotto tässä päähaussa on 195 opiskelijaa, joista todistusvalinnalla valitaan 80%. Siellä on tietyt kynnysehdot, eli joko se M matikasta, ja tässä tapauksessa siis pitkästä matikasta, tai E-fysiikasta. Ja sitten on valintakokeet toukokuun lopussa. Siellä on 20% vielä sitten paikkoja jäljellä. Sen lisäksi toki on tiettyjä pienempiä hakuja, eli jos menestytte noissa kilpailuissa tai teette avoimen väylän kautta opintoja, niin siellä on sitten omat ehtonsa ja omat kiintiönsä. Meille voi aina lähettää myös kyselyitä, että jos kiinnostaa nimenomaan energia- ja konetekniikka, niin rohkeasti vaan sitten sähköpostitse vaikka yhteyttä, niin vastaillaan myös näihin hakukysymyksiin. Jes, seuraava. Nyt teillä olisi mahdollista kysyä tuon chatin kautta meiltä mitä tahansa, mutta myös mitä tahansa voi kysellä Aalto Squadilta, eli meillä on sellaisia opiskelijaedustajia, joiden kanssa voi jutella siellä Aallon nettisivuilla, niin kysellä opinnoista. En ole varma, onko siellä nyt just energia- ja konetekniikan opinnoista tietäviä henkilöitä, eli kannattaa ehkä silleen, että jos mietityttää nyt nimenomaan ekon asiat, kysellä meiltä, tai lähettää myöhemmin sähköpostiin. Ja sitten jos mietityttää ylipäätään opiskelu Aallossa tai haluatte tietää lisää opiskelijaelämästä tai muualta, niin silloin on mahdollista tuolla netissä chattailla. Omasta puolestani kiitos ja kiitos meidän webinaarin esiintyjille. Nyt tosiaan chattiin kysymyksiä, jos haluatte tietää jotain lisää. Joo, kiitoksia Minna. Taisikohan mä ne kysymykset täältä näkyviin? Ei ole tullut Ei meille ole tullut mitään, nämä oli meidän juuri, näin on. Eli mä lopetan tämän jakamisen ja onko siellä kenelläkään kysymyksiä mielessä? Saa sitä kysyä kai livenäkin, eikä se kiellettyä ole. Mutta... Meillä ei tällä hetkellä, me ollaan tässä webinaarimuodossa. Ai, me ollaan webinaarimuodossa. Chatin kautta onnistuu kysymykset. Joo. Pieni hetki ollaan tässä, jos tulee mieleen jotain, ja jos ei, niin kiitos osallistumisesta. Ja sinne. Siellä nyt joku kysymys vai onko täällä? Yes, eli syksyllä alkaa opinnot alalla. Intin takia lukion päättämisestä kulunut 2 vuotta. Pitäisikö jotain asioita kertailla ennen opintojen alkua? Tuntuu, että taidot on ruosteessa. No, se riippuu tietysti sanoa siitä, että mitä tarkoittaa taidoton ruosteessa. Onko Janika sulla opiskelijana jotain näkemystä? Joo, mä voin itse asiassa vastata tuohon, koska mulla oli itsellä 2 välivuotta ennen kuin tulin opiskelemaan, eli oli tismalleen sama 2 vuoden tauko ennen kuin tulin sitten tänne opiskelemaan. Ja ehkä mitä itse lähtisin kertaamaan, niin jos tuntuu, että ne taidot on ruosteessa, niin ehkä niitä lukion matikan kirjoja voisi jonkin verran vilkasta, että pikkasen oli semmoinen shokki, kun tuli niille ekoille matikan kursseille, oli silleen, että hitto, että nyt ei kyllä muista yhtään mitään. Että se erityisesti se differentiaali- ja integraalilaskennan kurssi ehkä pikkasen kertaisin, jos on mahdollisuus, mutta kyllä siitäkin kurssista niin kuin selviää, vaikka ei sen kummemmin ehtisi kertailemaan. Mutta jos on aikaa, niin kannattaa se ainakin vilkaista sitten. Eli mistä gaalapäivämäärät näkee, niin me voitaisiin laittaa tähän chattiin teille ne gaalapäivät. 17.4. oli se mekatroniikkasirkus. 11.4. 11.4. Niin oli, se oli 17.5. se toinen. Hyvä Minna.
Ja 17.5. vai? 17.5. oli se toinen. Joo, näin se on. Ja kyllä ne varmaan löytyy tuolta Niistä tulee meidän mainoksia kuuluisilta kyllä sitten Aallon nettisivuiltakin, mutta jos ne vaan löytää sieltä. Täällä kysytään, että olen käynyt ammattikoulun ja lukion kummatkin erikseen, eli ei kaksoistutkintoa. Onko tästä hyötyä haussa vai onko haun merkittävät tekijät lähinnä fysiikan ja matematiikan kirjoitusten arvosanat? Siis paperivalinnassa nimenomaan merkitystä on ylioppilastutkinnon arvosanoilla. Siellä otetaan huomioon muistaakseni just äidinkieli, matikka ja fysiikka. Eli niiden tiettyjen lisäksi, jossa on ne kynnysehdot, niin sitten eri arvosanoista tulee tietynlainen pisteytys. Eli kynnysehtojen pitää täyttyä, jotta sinut huomioidaan ylipäätään paperivalinnassa, ja sitten tämän lisäksi niin sitten pisteytys on se, joka asettaa hakijat niin kuin siihen paremmuusjärjestykseen. Eli näin toimii se pisteytys, eli diplomi-insinööri-arkkitehtivalinnan pisteytys. Olen miettinyt, mitä eroa on tällä tutkinnolla verraten AMK:n vastaavan alan tutkintoihin. Osaatteko kommentoida? Nyt täytyy sanoa, että itse en varsinaisesti tiedä, mitä nämä AMK tai ammattikorkeakoulun tutkinnot sisältävät. Sen mä voin sanoa, että meille noihin maisteriohjelmiin niin tulee kohtuullisesti, tai mikä on kohtuullisesti, niin tulee jonkun verran niin kuin opiskelijoita AMK:sta täydentämään opintoja maisteripuolella. Ehkä nyt, mä nyt heitän tämän niin kuin tämmöisenä pikkusen arvauksena, että ehkä tämä nyt pyritään niin kuin tavallaan tämmöiseen, tuodaan semmoista tutkimuksellisempaa näkökulmaa enemmän esiin kuin ehkä ammattikorkeus. Voin olla väärässä, mutta niin kuin tämä on sen lähtökohta. Ja mitä mä niin kuin noista, niin kuin Janika kauniisti sanoi, että opettajat ovat motivoituneita ja opettavat täällä, niin kuin, tykkäävät opettaa, niin kyllä se pitää myös paikkaansa. Ja semmoinen kannattaa muistaa, että me kaikki opettajat täällä, niin me ollaan myös oltu tutkijoita. Ja jotkut on ollut myös teollisuudessa töissä. Ja tämä niin kuin tarkoittaa, että meillä on kokemusta niiden asioiden käytöstä, mitä me opetamme täällä. Että se ei mene sillä tavalla, että me luettaisiin jotain termodynamiikan lakeja ja mentäisiin sen jälkeen toistamaan ne tuonne luentosaliin, vaan kyllä meillä on kokemusta siitä, että miten niitä on käytettykin. Ei tietenkään kaikista asioista, mitä me opetamme. Aina on jotain sellaista, mistä se oma osaaminen on aika pientä, mutta monista asioista on. Ja pyritään valitsemaan opettajat sen mukaan, että he olisivat sen alan asiantuntijoita. Ja ehkä sellaisena ylipäätään kommenttina, että tämä tutkinto, niin kuin sanottiin, on suoraan se opiskeluoikeus sinne maisteriin asti. Eli vaikka me nyt tässä erityisesti puhutaan tästä meidän kandiohjelmasta, mutta puhuttiin myös niistä maistereista, että tämä niin kuin selkeästi meidän kandi tähtää siihen, että jatketaan suoraan siihen maisteriin, saadaan se ylempi korkeakoulututkinto tavallaan putkena. Että se on niin kuin ihan tietyllä tavalla tosi olennainen ero niin kuin siinä ajatusmallissa myös. No, eikö se Minna mene niinkin, että jos sitten haluaa oikein niin opiskella vaikka väitöskirjaa eli jatko-opintoja, niin sinulla pitää olla se maisteritutkinto. Maisteri pitää olla kyllä siinä. Et jos haluaa tänne mun tai Gärin positioille, niin sitten täytyy olla väitöskirjakin tehtynä. Toivon mukaan vastasimme jotenkin tähän, mutta ongelma tosiaan, että emme ihan tarkkaan, mä en tiedä mitä nämä ammattikorkean kaikki sisällöt on ja sillä tavalla. Vielä kysymyksiä? Ei taida olla chatissa kysymyksiä, eiköhän sanota kiitos ja näkemiin. Toivottavasti nähdään monet teistä ensi syksynä sitten. Kiitoksia munkin puolesta ja kiva, että tuli jonkun verran kysymyksiä. Ehdottoman kiva asia. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Moi.